Heippa terve taas, ja se on Serpe Vlog. Eka kertaa videolla. Mutta niin mitä tässä lähden pesemään, koska tila loppuu kohta. Joo. Kävi sellainen juttu tossa yksi päivä, että tabletti meni ihan sekaisin. Siis oikeasti sitä ei voinut niinku käyttää ollenkaan. Sitten me vedettiin se korjuulle. No nehän sanoi siellä, että tässä on, tää on paskana. No ei ne ihan silleen sanonut, mutta kuitenkin. Sitten kun mä tulin kotiin ja mä laitoin tän lataukseen. Mä en tiedä miksi, mutta joksikin. Niin siihen tuli, että se on ollut kylmä. Se on kylmä. Siis se on ollut kylmä, sen takia se ei ole toiminut. Eli, niin, aika ihmeellinen juttu. Mutta se oli Serpe Vlog täällä taas ja moi moi moi.